Teillä ei tällä kertaa kokeilla loikkaava laittaa floppi siitä ensimmäisen nippu 1 vasta 1 JT:tä vastaan. Ja tarpeeksi lähellä kun meet ressulle, niin saattais kuolema yhtä loikin. Tulee haasta voi jos lovi. Painaa JT:n nippu sieltä, pääsee pommiin kiinni hyvissä ajoin, kerkeää sen purkamaan. Ja on nähnyt leffa ennenkin, missä tärkeälle kierrokselle savi alkaa tuhoa. Siis se painaa 3 tappoa tälle kierrokselle, niin et se näe. Savi ottaa vaan ne tärkeimmät ja tykkää ottaa niitä näköjään tuosta perhojen ja vanerien läpi enimmäkseen. Viimeistä sekunnista pläntti kerätä tekemään. Sore on siinä ikkunassa valmiina aurinkoa. Vepe löytää Motni vielä kun laittaa 180 pyörien floppiin vastaan kolmosen. Ja ei tätä kyllä varmaan lähde edes yrittämään. Koittaa nyt vaan päästä Soreen luokse, mutta kun huuri tulee jo selti. Ja katsotaan mitenkä saa Savi tehty Savi ja saa vielä toisenkin frekin. Floppi ampuu toki huuri pois pelistä. Alle 40 sekkaa aikaa, joten puhua miehittää ihan hyvin viiät tästä alle.